nyt sitten vihdoin viimein valmiita tähän tämän kauden aloitukseen. Ja näin on tämä peli liikkeellä alakerran kautta. Kuopion palloseura lähtee tavoilleen tyypillisesti rakentamaan alakerran kautta. Alakerran kautta haetaan lisää tilaa. Peukkurinen oikean jalan kääntö on hyvän näköinen. Götberg saa kesytettyä pallon taidokkaasti ja saako jalkaa vapaaksi keskityksille. Kyllä saa, vaarallisen näköisenä myöskin tulee. Tuomela jälleen nyrkkeilee palloa. Palloa pois omalta maalilta ja vahva on kyllä keltapaitojen, keltamustien alku. Kulma on pieni. Siinä on kaksi Kupsin viime kauden parasta maalintekijää, aina Kröger ja Kentiana Rotsi pallon takana. Kummako vuoro on sitten rouhaista tämä. Haetaanko suoraa ratkaisua? Rotsin laukaus tulee etualueelle. Tuomela on tässä hyvin mukana ja torjuu pallon ulos. Pysyykö peliväline kentällä? Kyllä pysyy. Rotsi puuttuvat. Mielenkiintoisen näköinen maalipotku kuvio. Vasta pallon ampuu Tuomela, mutta tämä avaus menee suoraan kotijoukkueen jalkoihin. Kösperin peukkuriselle. Hänellä tosiaan Kups debyytti tänään tuossa keskikentän pohjalla. Jakubowski, hänellä paljon tilaa. Hyvä siirto alaspäin. Kauppila laukoo, mutta hieman takapainoisiksi jää tuo laukaus. Ja parisen metriä leijailee tuon HPS-maalin yli. Tässä vielä nähdään tuo tilanne. Jotenkin jää vähän kesyksi tuo viimeistely ja lukema. Futiskatsomoihin yleisöä ei saa tulla. Kuopiossahan tosiaan Pohjois-Savossa ravintola tavattiin nyt eilissä päivänä ja sikäli mielenkiintoinen tilanne, että tänne yleisöä ei saa ottaa, mutta terassille saa. Mutta ei ole toki ainut asia, mikä korona-aikana hieman erikoinen on. Nyt tulee sitten hyvä seinäpeli Kauppila. Hartikaisen paikka! Oikea jalan laukaus hyvin on Tuomela välissä ja jatkopallosta Rotsi lyö lukemat 1-0. Erittäin hyvä tuo pieni syöttöketju tuossa 16 nurkilla. Kauppila ja Hartikainen siinä esityöntekijöinä. Tuomela taitaa saada vielä tuohon ykköspalloon sormia väliin, mutta maaliahne Rotsi on sitten siellä viimeisenä lyömässä Rakkulan verkkoon. Kas tässä näin onnekkaiden pomppujen kautta pohjois-makedonialaiskärjen avausmaali tälle sesongille ja vähintäänkin ansaittu 1-0 johto keltapaidoille. Tomasti kyllä avausjakson parhaita pelaajia Jakubowski tällä vasemmalla laidalla. Vahvasti näkyvillä ja hyökkäyksiä päättämässä ja niitä rakentamassa. Avaus nelivitosen perusteella kyllä oiva lisä tuohon keltamustien joukkueeseen. Rotsi oikea jalka vapaaksi, hyvän näköinen laukaus ja Tuomelalta mainio torjunta. Hieman siinä ehkä tuollaista niin sanottua urkkaruutua ehkä on mukana tuossa kohti tulevaan palloon. Ehkä tuollainen hieman teatraalinkin torjunta, yritys tai viritys, mutta yhtä kaikki. Jälleen kerran sitten Tuomela vuoro peliä avata. Avaus 4-5, hetki kuluttua täynnä 1-0. Edelleen valotaululla Kentiana Rotsi. Kentiana Rotsi 1-0 osuma, tuleeko tästä? 2-0 tulee! Erinomainen on tuo Rotsin oikea jalan tälli pamahtaa komeasti tolpan kautta sisään ja siinä sitten jälleen yksi esimerkki siitä, mihinkä makedonialaiskärki pystyy. Komea laukaus, katsotaan tässä vielä hidastustilanteessa. Siinä kyllä pahasti myy kyllä siinä Erika Hämäläinen itsensä ulos tuosta tilanteesta ja Rotsin vasara heilahtaa siihen malliin, että 2-0 on tosiasia. Tulkki. Nyt löytyy hyvin tulkille tilaa sieltä noiden tilan tekemisen jälkeen. Hartikainen hakee saksia ja onpa komea yritys jälleen siinä nuorelta laita hyökkääjältä, mutta ei aivan satu taaskaan askeliin. Hieman vastaavan kaltainen tilanne, mikä tuossa jakson alussa. Siinä haettiin kyllä maalikoosteisiin vuoden maaliehdokasta heti kärkeen ja ei se kaukana ole. 2-0 kuitenkin säilyy taululla. Nyt kun Tuomelan pallo tähän, keltapaidat kuitenkin ensimmäisenä. Kauppila, Rotsi löytyy jälleen tuosta puolustuslinjaa ja keskikentän välistä. Tulkki, oikean jalan laukaus on hyvän näköinen ja Tuomela on jälleen hyvin,
Hyvin näppeinen välissä. Hyvä torjunta siinä Emilia Tuomelalta. Hieman vastaavan kaltainen tilanne, mikä tuossa avausjaksolla tuo Ruotsin keskeltä lähtenyt laukaus. Se tulee kohti, mutta tulee ikävän korkeana tuohon riman alle. Ruotsi jälleen hakemaan tuosta linjan edestä palloa. Peukurisen kääntö vasempaan laitaan. Hartikainen löytyy sieltä. Hokkanen puolustaa. Hartikainen boksin sisään. Ruotsi löytyy takaviistosta. Hakee taas jälleen oikeaan jalkaan vapaaksi. Malttaako syöttää tällä kertaa ainakaan vielä. Pallo pysyy pelissä edelleen. Ruotsin keskitys oikealla jalalla. Kröger jatkaa ensimmäisenä väliin. Tulkki on jälleen maalipaikassa. Hieman kesyhkö. Ja näin ollen siinä pääsee Tuomelan väliin. Mielenkiintoisen näköinen tilanne. Yrittikö sinä Kröger sitten suoraan puskia tuota palloa takaa nurkkaan, mutta hyvin se tulee tuohon, tippuu tuohon tulkin jalkoihin. Ja jälleen kerran tuossa ehkä hieman räväkämmällä viimeistelyllä. Verkko olisi voinut venyä, mutta kulma potku siitä kuitenkin kuopiolaisille. Aiko Seija siitä kuopion palloseuran ja ottelun 10. kulma potku. Tällä kertaa tuolta oikealta laidalta Kröger pallon taakse. Katsotaan sitten, mikä variaatio tällä kertaa etualueelle tulee Tuomela käsineen välissä. Peukkurisen vasemman jalan laukaus. Tuomelan torjunta jälleen kerran ja jatkopallossa on sitten. Onko siinä Anni-Maija Kauppila? Taitaa olla. Tulee hieman yllättäen hänellekin tuo tilanne ja viimeistely nousee sitten taivaan tuuliin. Kyllä on Emilia Tuomelalla riittänyt tehtävää tuolla maalin suulla. Erinomainen esitys häneltä kahdesta takaiskumaalista huolimatta tähän mennessä. Liim Cuevas. Ruotsi jälleen hakemassa alempaa. Oikea laitaan Götveri. Kröger. Hyvä siito tulkille, joka tekee hyvän juoksun sinne puolustus sinne väliin. Tulkin vasemman jalan keskitys. Taka-alueelle tulee oikea jalan laukaus Begolilta, mutta onpa jälleen kerran kyllä mainio torjunta Emilia Tuomelalta. Loistavaa torjunta siinä ja tämä keskitys menee Krögeriltä sitten aivan liian eteen. Tässä vielä hidastuksena tuo edellinen tilanne hieman huonosti lukee siinä kyllä nyt. Hokkanen tuon tilanteen ja Pekoli pääsee puolivolleista täräyttämään, mutta aivan loistava torjunta jälleen siinä Emilia Tuomelalta. Nimi Kaima PK35 Vantaan vieraana ja näin ollen siinä sitten viikon päästä näiden joukkueiden seuraavat kamppailut ja kuinkas muuten Ruutu Plus-palvelun kautta. Nyt on hyvin tilaa Krögerillä tällä oikealla laidalla. Vasenta jalkaa tavoilleen uskollisena hakee vapaaksi. Laukoo vasemmalla jalalla ja laukoo vastustamattomasti pallon sisään. Liikaa saa tilaa. Pieksämäen pommittajaksikin tituleerattu Aino Kröger. Tuossa tilanteessa vasen jalka puhuu vastustamattomasti. Ja näin ollen Emilia Tuomela on siinä. Hyvän ottelun pelannut Tuomela on vailla mahdollisuuksia. Aivan liikaa on tilaa siinä. KuPS kärjellä ja 3-0. Jos nyt sitten voittajasta epäselvyyttä oli tähänkään saakka, niin nyt se sitten selviää viimeistään. Tulosta on tullut myös Ruotsin toimesta ja pallokin sieltä liikkunut. Kokenut Neija Bäri tulee samassa kentälle selostajan höpötellessä omiaan. Ja oliko tosiaan nyt niin, että sieltä Peukkurinen sitten tuli pohjapelaaja, vaihtui pohjapelaajan Peukkurinen sitten pois. Rotsit jälleen boksissa, oikea jalan laukaus ja ties kuinka monenen kerran Emilia Tuomela torjuu hyvin tämän pallon kulmaksi. 11 kulmapotku. 11-0 kulmat tässä ottelussa. Keskitykset lähtevät laadukkaasti niin oikealla kuin vasemmalla jalalla ja se on kyllä suuri rikkaus tuossa hänen pelissä. Nyt tulee sitten Lepämäki kovalla ryminällä tuota vasemmalta laidalta. Nyt pomputtelee Tuomela palloa kohta lokkaa seuraavaksi ja Ruotsi pääsee siitä tällämään vielä todennäköiset loppulukemat 4-0. Hieman harmillinen kyllä erinomaisen ottelun pelanneen Tuomelan kannalta. Tässä nähdään vielä tuo tilanne. Vahva nousu vasemmasta laidasta. Ja nyt alkaa sitten hieman polttelemaan pallo. Pallo näpeissä. Nyrkkely ehkä olisi voinut olla tuossa parempi ratkaisu epäonnisesti se. Pallo kuitenkin Kentjana Rotsin jalkoihin ja hänelle hattu täyteen 4-0.
4-0 luvut taululle ja varmasti saadaan vielä tuo loppuvihelyskin tähän samaan syssyyn. No eipä tietenkään saada, kun näin veikkasin. No nyt sitten, kun vähän kiusaa selostaja, niin vihelletään tämä ottelu päättyneeksi. Kupin palloseura voittaa selkeästi sarjanousia Helsingin palloseuran 4-0 lukemin.